No niin, kiitos. Kiitos kutsusta tulla puhumaan tänne ja erittäin hyvää transihmisten näkyvyyden päivää, joka on tänään. Sopii meille erinomaisen hyvin tämä teema tälle päivälle. No, mä tiesin, että mua ennen on puhumassa ihmiset, jotka puhuu luultavasti kaiken sen, mistä mä ikään kuin olisin myös puhunut. Ja koska mulla on vain 20 minuuttia, niin mä keräsin ne nyt vain tähän ikään kuin muistipaikalle teille näihin dioihin, miten sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöön kuuluvat nuoret voivat. Tämä on tullut tämä tutkimus esille. Tästä on myös blogikirjoitus. Lait tuli esille. Meillä on Suomen lainsäädännössä vahva kirjaus siitä, että kaikki ihmiset on samanarvoisia ja sitä me ei voida millään tavalla ohittaa tai ylittää, eikä tietenkään halutakaan. No, yhä enemmän puhutaan julkisuudessa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöistä, tai ehkä itse mieluummin jopa puhuisin nyt jo pitkähkön seksuaalikasvattajauran jälkeen semmoisesta, että me ei enää puhuta siitä, että on olemassa joku jengi suomalaiset, jotka on jonkunlaisia, ja sitten on nämä muut erilaiset ihmiset, jotka me kyllä ihan hyväksytään ja suvaitaan, koska ne sanat jo niin kuin määrittää niiden ihmisten paikkaa. Mä ehkä puhuisin siitä, että täällä Suomen niemellä asuu moninainen kansa, monella tavalla moninainen, sukupuoleltaan, sukupuolen kokemukseltaan, sen ilmaisultaan, seksuaalista suuntautumiseltaan, etniseltä vähemmistöltään, kieleltään ja niin edespäin. Suomeen mahtuu monenlaiset ihmiset ja näin on hyvä. Julkisuudessa kritisoidaan sitä, että koulun pitäisi tehdä sitä ja koulun pitäisi tehdä tätä, ja aika usein opettajakollegat sanookin, että niin kuin kaikki laitetaan koulun harteille. Ja se on totta, että koulun terveystiedon opetus ja jotenkin koulun opetus laitetaan semmoiseen asemaan tai pakotetaan semmoiseen asemaan, että ikään kuin kaikki kansanterveyden seikat pitäisi hoitua sitä kautta, ja sehän ei oikeasti ole ihan mahdollista. Mutta toisaalta me tiedetään, että meidän uusi opetussuunnitelma on hyvä ja joustava ja taipuu kyllä moninaisuuden käsittelyyn, mistä mä nyt tässä mun esittelyssä puhun, koska nyt keskitytään tänään siihen. No, nyt me voidaan sitten miettiä, että onko ne sateenkaarinuoret, onko ne sukupuoleltaan ja seksuaalisuudeltaan monella moninaiset nuoret, nyt jostain tulee toi meidän web-läpi. Okei, nyt se meni pois. Kiitos. Sori säätö. Et onko ne meidän moninaiset nuoret, niin onko ne hiljainen kansa vai onko ne semmoinen, että ihminen on niin kuin omana itsenään näkyvä ilman, että hänen tarvitsee jotenkin ensiksi selitellä. Ja toi äskeinen puheenvuoro siitä, että jos me kysytään, että mitä sun mies tekee, niin asettaa ihmisen hankalaa asemaa, kun me voidaan yhtä hyvin kysyä, että mitä sun puoliso tekee. Monisuhteeseen elävät ihmiset sanoo, että puoliso on niin kuin kaksipuolikasta. Mutta sitä meidän omaa kielenkäyttöä pitää reflektoida joka päivä, että mitä mä sanon. Ja miten mä sanon, ja sanonko mä niin, että joku asettuu siitä hankalaan asemaan. Eli tehdään hiljainen kansa kaikessa näkyväksi. Ja nyt näitä OPSin kirjauksia mä en aio käydä, koska tämä on niin kuin järkyttävintä pedagogiikkaa ikinä, lätkästä tämmöisiä dioja eteen, mutta nämä on teillä täällä tallessa. Täällä on OPSista esimerkkejä. Peruskoulun aikana oppilaan oma käsitys sukupuoli-identiteetistä ja seksuaalisuudesta kehittyy. Se on siis OPSissa huomioitu. Me tiedetään, että isoja asioita tapahtuu nuoruusien ja murrosien aikana. Me tiedetään, että meidän pitää kannustaa tekemään valintoja, jotka on sensitiivisiä ihmisen kyvyille ja haluille ja niin kuitenkin omille intresseille, eikä niin, että koska kätilö joskus aikoinaan, kun synnyt, sanoi, että onneksi olkoon teille tuli tyttö, niin siitä seurasi automaattisesti jonkinlaisia ammatinvalintoja tai muita valintoja. Jotenkin siitä pyrkiä aktiivisesti pois. No, nyt joku tietysti voi sanoa, että no eikö nyt sitten saa enää puhua tytöistä ja pojista, eikö saa tytöt hakeutua hoiva-alalle? Saa, jos hän itse niin haluaa, tietenkin. Meidän pitää rohkaista oppilaita jotenkin siihen omien mahdollisuuksien ja semmoisen oman tekemisen valintaan, eikä niin, että me valitaan heidän puolestaan. Mä joskus aikoinaan kansakoulussa, olen siis käynyt kansakoulun, kun olen niin vanha, niin opettajat sanoi meille, että sitten kun menette sinne oppikouluun, niin ei kyllä kannata tyttöistä pitkää matikkaa ottaa, kun ottakaa niitä kieliä. Et jotenkin opettaja kertoi, mutta siitä on niin kauan, että se olemme voineet jo onneksi unohtaa. Meidän pitää
kasvatuksessa ja kehityksen tukemisessa painottaa sinne identiteetin minäkuvan itsetuntemuksen rakentumiseen, jotenkin tuoda ne sinne kaikkiin oppiaineisiin. Ja nyt ei ole niin, että terveystieto-oppiaine on se, missä nämä asiat otetaan huomioon. Nämä asiat otetaan huomioon kaikissa oppiaineissa. Jos me puhutaan matematiikasta, niin meidän tilastot voi olla ihan mistä tahansa. Ne voi olla vaikka näitä viharikostilastoja, mitä tänään käytiin, ja saadaan oppilaat sillä matematiikan tunnilla ajattelemaan, aivan, miksi me tehdään näin. Kielissä me voidaan käyttää teemana ihmisen elämisen ja olemisen moninaisuutta ja saada tämä teema myös sinne kielien tunnille ja niin edespäin ja niin edespäin. No useimmiten kun mä alan puhua seksuaalisuudesta, niin ihmiset menee silleen niin kuin, jotenkin vähän, jos ei nyt hämmentyneeksi, niin kuitenkin varautuneeksi. Että aletaan miettiä, että apua, että nyt tulee sitä seksipuhetta ja apua, mitä sanoin mä nyt käytän ja mitkä sanat on semmoisia ok, että mä voisin käyttää, nyt tuli kuuma. Meidän pitäisi ehkä ruveta miettimään sillä tavalla, että seksuaalisuus on ihmisen olemisen yksi ulottuvuus. Ihan niin kuin siellä on meidän ihmissuhteet ja meidän tarve saada ruokaa ja juomaa ja lepoa, niin seksuaalisuus on samalla tavalla terveyden ulottuvuus. Ja koska se on terveyden ulottuvuus, niin meidän pitää sitä terveyttä edistää, myös seksuaalisuuden hyvinvointia ja terveyttä. Ja yksi huomattava osa siitä nyt on, ainakin vielä toistaiseksi, että me huomioidaan sukupuolisen takia, että meidän rakenteet on rakentunut niin pitkälle niin, että on miehiä ja naisia, ennen kuin me ehkä päästään siihen ihmispuheeseen one day, toivottavasti lähitulevaisuudessa. No mikä on seksuaalisuudessa niin mahtavaa? Miksi se on niin huippujuttu? Miksi siitä kannattaa vähän niin kuin noustakin barrikaadeille? On se, että seksuaalisuus mahdollistaa intiimiyden ja liittymisen. Kun ihminen voi elää semmoista elämää, kun se oma seksuaalisuus on, kun se oma sukupuolen kokemus on, niin hän voi omalla tavallaan liittyä toisiin ihmisiin. Jos siinä on seksuaalinen vire, jos siinä on erottista virettä, niin se voi olla mukana. Jos ei siinä sitä ole, niin hänellä on rauhallisempi olo, kun hän on sinut sen oman seksuaalisuutensa kanssa. No koska kaikilla se seksuaalisuus on tavalla tai toisella jonkunlaisena, niin kuin aamupäivällä kuulimme, niin jokaisella on, tai itse asiassa nytkin on ehkä vielä aamupäivä muutaman minuutin, niin jokaisella on oikeus saada tietoa ja apua seksuaaliterveytensä tueksi ja hoitamiseksi. Ei ole olemassa niin, että joku ryhmä pitää erityisesti tukea ja toista ryhmää ei tueta. Kaikkia tuetaan sen tarpeen mukaan, mitä se ihminen itse terveydenhuollossa, kun mä oon itse töissä, niin mitä se mun asiakas tai potilas tuo siihen tilanteeseen. Jos mä olisin poliisi, niin sitten mä kysyisin, että mitä se mun tutkittava tuo siihen tilanteeseen. Meillä on kaikilla meidän asiakkaille vähän eri nimi. Ja sen seurauksena me tiedetään, että seksuaaliohjausta, neuvontaa, terapiaa, kliinistä apua, kasvatusta tulee olla kaikkien saatavilla. Seksuaalikasvatus ei ole mikään juttu, mikä lätkästään sinne 8 tai 9 keväälle, sitten kun numerot annettu, niin sitten vähän puhutaan tästäkin, vaan se on asia, joka elää siellä meidän elämässä. Se tuen ja tiedon jakaminen elää siellä meidän elämässä kaiken aikaa. No, ihminen on laumaeläin. Ihminen on onnellisimmillaan muutaman kymmenen ihmisen laumassa, joka nyt tietysti korona-aikaan on ollut aivan järkyttävä sen takia, että niin moni ei ole sinne laumaan päässyt. No ihminen kasvaa suhteessa toisiin ihmisiin. Kun lapsi syntyy tähän maailmaan, itse olen sen satoja kertoja nähnyt, kun on ilo ja kunnia olla kätilö, niin se lapsi, jos me voitaisiin piirtää puhekupla sen lapsen pään yläpuolelle, niin siellä puhekuplassa lukisi, että olenko minä tärkeä? Ja niiden lähi-ihmisten tärkein tehtävä on vastata, että sä oot tosi tärkeä. Sä oot ihan mielettömän tärkeä justiin siksi, kun sä olet, mitä sä olet. Eikä niin, että kun sä oot jotain sukupuolta tai myöhemmin, kun sä opit jotain temppuja tekemään, jos 3 kuukautta vanhana jo kääntyy mahalta selälleen tai päinvastoin, niin sit on erityisen hienoa, vaan ei, vaan ihan sen takia, että se ihminen on. Lapsi oppii sukupuolensa, miten siitä voi puhua, miten sitä voi tuoda esille, seksuaalisuutensa siinä lähikehityksen vyöhykkeellä, niin kuin kasvatustieteilijät sanovat. Lapsi oppii pikkuhiljaa ja sitten sitä tukea voidaan vähentää, ikään kuin niitä kehikkoja voidaan keventää ja se lapsi laajentaa reviiriään. Ja nyt on meidän aikuisten velvollisuus, tehtävä, miettiä, minkä näköistä reviiriä me ruvetaan sille lapselle rakentamaan. Rakennetaanko me reviiriä, missä ei voi kasvaa, missä ei voi tulla itsekseen,
vai rakennetaanko me semmoista reviiriä, laajenevaa reviiriä sille lapselle, missä hän voi löytää itsestään piirteitä ja asioita, joita hän voi turvallisesti toteuttaa. Lapsi oppii mallista, jos me kotona ja yhteisöissä puhutaan, että on tietty tapa olla ihminen, on niin kuin tietty tapa olla ihminen on oikea, niin silloin me tietysti opetetaan, että tämä moninaisuus, niin tämä on pikkusen haastava asia, mitä se ei tietenkään ole. No seksuaalikulttuuri. Jos me ajatellaan, että miten seksuaalisuus näkyy meidän yhteiskunnassa, niin hyvin pitkälle se on näkynyt semmoisena, no ei nyt ehkä näin komplisoituneena kuin nämä kaksi reppanaa tässä Oslon patsaspuistossa, mutta kuitenkin niin kuin kahden sukupuolen jotenkin puheena ja jotenkin semmoisena, että miehet on tämmöisiä ja naiset on tämmöisiä. No, tämä on vanhasta kirjasta, jossa tutkittiin suomalaisen seksuaalikasvatuksen vaikuttavuutta, nämä sitaatit. Me ajatellaan silleen, että seksuaalikulttuuri on jotain semmoista, mikä niin kuin kuvaa sitä, että minkälaista kanssakäymistä meillä on, millaisia uskomuksia, tapoja, arvoja meillä on ja miten ne ihmisen historiassa muuttuu ihmisten vuorovaikutuksen seurauksena. Ja tämä on mun mielestä niin erityisen hienoa on se, että tässä määritelmässä on se, että samalla kun me ilmennetään, että millaiset tavat olla seksuaalisesti aktiivinen on ok, niin me myös tunnistetaan se, että tieteellinen tutkimus muuttaa tätä. Et silloin kun se mun opettajani silloin aikoinaan kansakoulussa sanoi, että ei kannata alkaa matikkaa opiskella, kun on tyttö, niin tämän jälkeen me ollaan opittu, että mitä siellä aivoissa tapahtuu ja millä tavalla kannustamalla lasta me saadaan löytämään ne, mitä hän itse itsestään parhaiten niin kuin jotenkin esille tuottaa. No, seksuaalikulttuuri asettaa rajat ja ihanteet seksuaalisuuden ja siihen liittyvän mielenkiinnon ilmaisemiselle. Ja nyt me ollaan niiden rajojen haltijat. Että okei, meillä on se lait ja asetukset, mutta sitten meillä on kaikki eettiset kysymykset, moraalikoodit, milloin me sanotaan, että onko tämä ok vai ei. Miksi siellä koulussa on ok pitää vastakkaista sukupuolta olevaa ihmistä kädestä kiinni, mutta ei sitä, mikä näyttää siltä, että me ollaan samaa sukupuolta. Ja ne on niitä kulttuurisia koodeja. Seksuaalikulttuurissa me siirretään tietoja, tapoja, arvoja sukupolvelta toiselle. Ja niissä meidän pitää itse miettiä, että millaisia asioita ja tapoja me halutaan sinne seuraavalle sukupolvelle siirtää. Eilen luin Twitteristä sellaisen asian, että joku lapsi oli kysynyt, en nyt valitettavasti muista kenen tililtä, lapsi oli kysynyt, että englannin tehtävässä oli, että Miss Finland is, ja siinä oli haettu sanaa beautiful, ja lapsi oli kysynyt, että mikä on Miss Finland, ja äiti oli sitten selittänyt, tai isä, tai vanhempi, nyt mä en muista, mikä siinä oli, eikä silläkään merkitystä, näettekö, näin ne tulee ne isät ja äidit, niin hän oli sitten selittänyt, mikä on niin kuin missikilpailussa, lapsille on vastannut se, että boring. Näin ne asiat muuttuu. Et, kun mä oon vielä katsonut niin kuin ihan silmät tapillani niin Anne Pohtamoon, niin tämän päivän nuorten mielestä missikilpailut on boring, koska maailma muuttuu. No, päästäänkin siitä kätevästi arvoihin ja ihmiskäsityksiin. Ne arvot on yksilöllisiä, mutta ne on myös kulttuurisia, ne on työpaikkakohtaisia opittuja. Ja arvojen tärkeä tehtävä on se, että ne auttaa mua löytämään mun oman identiteetin. Mitä mä pidän tärkeää, mitä mä sanon, että kuka mä oon, mihin mä kuulun, millaisia asioita mä tuon, kun mä tuun tilanteeseen. No, arvot ja niiden löytäminen erityisesti auttaa ihmistä elämään siten, että niitä omia ajatuksia, toiveita, tekoja ei tarvitse asettaa vastakkain. Ja nyt on, tämä on nyt siis se koulun seksuaalikasvatuksen iso haaste, että jos sillä opettajalla tai minkä tahansa työpaikan, poliisilaitoksen, seurakunnan, että jos sillä yksittäisellä opettajalla, poliisilla, papilla, sairaanhoitajalla, kätilöllä on joku ajatus, hän haluaa olla jotenkin moninaisuutta sensitiivisesti tunnistava, mutta se työpaikka niin kuin jotenkin jumittaa, että ei meillä tämmöisiä hankalia asioita, niin silloin se ihminen väsyy ja uupuu tämän asian tiimoilta. Silloin se voi käydä niin kuin siinä sitaatissa oli, että oli vaan helpompi hyväksyä se, kun lähtee taistelemaan sitä vastaan. No, se, millainen ihmiskäsitys meillä on, niin se luo pohjaa kohtaamiselle. Et jos me ajatellaan, että ihminen on binääri ja kiinnostunut vastakkaisesta sukupuolesta, niin se luo pohjaa sille, miten me kohdataan sen meidän asiakkaan seksuaalisuus. Tämä on taideteoksesta Helsingistä muutama vuosi sitten. Ja sitten pitää miettiä, että
tämä kuva siis. Pitää miettiä, että miten ne mun omat arvot ja ihmiskäsitys toteutuu mun omassa elämässä. Että joudunko mä itse aikuisena ammattilaisena, niitä lapsia ja nuoria tukevana ihmisenä, vaikka elämää vähän kaapissa sen takia, että on vaan niin paljon helpompi kuin lähteä taistelemaan vastaan. No, seksuaalikasvattajina me luodaan kaikessa kohtaamisessa käsitystä siitä, mikä on hyvä. Nämä pupunkuvat, mä pyydän aina anteeksi, kun mä näytän nämä. Mä vähän ketkusti otin nämä, sanoin, että saisinko mä ottaa noista pupuista kuvat, kun on niin söpöt. Mutta se mun ajatukseni ei nyt ehkä ollut ihan se söpö, vaan se, että jos te mietitte, tuossa viestitetään niin kuin kehonosia, niin ei voida näyttää ihmisiä, vaan on pupuja. Ja noilla pupullahan on siis kantapää ja vaikka mitä pieniä detaljeja niiden kehossa, mutta edessä niillä ei ole mitään. Takana on sentään peppu. Ja tämä on nyt se ongelma, että kun meillä sukupuolen ja seksuaalisuuden erityisesti moninaisuutta kuvaavat sanat puuttuvat, että mitä se kätilö sanoo, kun syntyy se intersukupuolinen lapsi, mistä nähdään, että hän on intersukupuolinen jo syntymässä, niin kun ne vanhemmat sanoo, että no onko siellä pimppi vai pippeli, niin no ei oo. Niin mikä siellä on? Meidän sanasto on, suomen kieli on niin ihanaa ja rikasta ja mahtavaa, mutta seksuaalikasvatuksen suhteen kyllä äärimmäisen kulahtanutta ja köyhää ja latinavoittoista, kun ei oikein muuten osata sanoa. Eli meidän pitää ruveta miettimään, että jotta se meidän lapsi ja nuori oppisi, jotta hän niin kuin voimaantuisi siinä omassa sukupuolen kokemuksessa seksuaalisuudessaan, niin meidän pitää jotenkin tarjota hänelle se mahdollisuus. Ihminen ei opi, jos ei häntä opeteta ja ohjata. Jos mä en halua huomata ongelmaa, niin mä en sit huomaa, että mä en kuule niitä vinkkejä, mitä mulle tarjotaan. Ja sitten kun ei niitä toimintamalleja ole olla sateenkaareva nuori, niin sitten toimitaan niin kuin osataan. Ja silloinhan me kyllä jätetään se nuori heitteille, lapsi ja nuori heitteille. Olen sanonut aina ja sanon edelleenkin, seksuaalikasvattamatta jättäminen on lapsen ja nuoren heitteille jättämistä. Älkää tehkö sitä. Nuori ei voi kantaa vastuuta aikuisen virheistä. Noin. Miten me sitten tehdään, että me saadaan lapsia ja nuoria, aikuisia, vanhenevia aikuisia, vanhoja aikuisia, jotka voivat hyvin omassa seksuaalisuudessaan. Meidän pitää kannustaa ihmisiä arvostamaan omaa kehoaan. Missä tahansa paikassa mä kysyn, että oletteko te tyytyväisiä teidän kroppaan, niin useimmiten ihmiset sanoo, että no en ole. Ja pääsääntöisesti ne on liian paksuja, ja se on se heidän ajatus siitä, että muuten olisi ihan ok, mutta toki voi olla muutakin. Ihminen käyttäytyy vastuullisesti, kommunikoi kunnioittavasti, ilmaisee rakkautta ja läheisyyttä omia arvoja vastaavalla tavalla. Ja tämä lista ei ole mun oma keksimä, vaan amerikkalaisten seksuaalikasvattajien siekoksen kirjaama lista. No, nyt jos me vähän summataan seksuaalikasvatuksen haasteet. Kasvattajien opetuksen puute. Aikuiset eivät ole saaneet seksuaalikasvatusta. Arvokeskustelun puute. Dialogin puute. Meillä vaan niin kuin jotenkin jyrätään sen sijaan, että kuunneltaisiin vuorotellen toisiamme. Keskenäinen, käynnistetään uudestaan, älä nyt käynnistä. Apua. Tämä haluaa nyt ihan väevängellä käynnistää uudellaan. Ei, nyt ei voida käynnistää. Keskenään ristiriitainen tieto, häpeä, syyllisyys, ottais mä kokeilen vielä ei se ota sitäkään, piiloviestit, olettamat, normatiivisuus, sanaston puute. Jos me ajatellaan, että se seksuaalikasvatus tapahtuu koko ajan monella eri tasolla, niin monella eri tasolla, valistuksen, opetuksen, ohjauksen, neuvonnan tasolla meidän pitää näihin haasteisiin puuttua. Ihan samalla tavalla, kun meidän pitää puuttua niihin haasteisiin tai haastaa itsemme pohtimaan näitä haasteita, on silloin, kun me tehdään virallista seksuaalikasvatusta tai epävirallista. Virallista siis ammatissamme ja epävirallista tuolla. Ei se me kuulkaa pois. Kaikkea sitä nyt voi ihmiselle tapahtua. Epävirallista silloin, kun me ollaan itse kasvattajina. Sitten mulla olisi siellä vielä, mitä mä pääsen näyttämään teille, nyt semmoinen seksuaalikasvattajan huoneen taulu. Ja mä pääsen näyttämään sitä sen takia teille, että tämä kone, mistä mä katson mun diat, niin tämä on päättänyt nyt päivittää itsensä, ja mä en tavallaan voi tälle mitään. Mutta koska mä oon myös käyttänyt aika näppärästi aikani, ja itselleni tyypillisesti en jättänyt kysymykselle tilaa, niin mä sanon, että järjestetään niin, että näette sen viimeisen
dian, missä on se seksuaalikasvattajan huoneentaulu, joka tapauksessa, vaikka se tässä mun puheessa tuu. Ja sitten se ihan mun viimeinen dia ehkä summaa tämän, ja se on valokuva, summaa tämän koko mun luennon yhteen. Se on semmoinen tagi, minkä mä tuolta yhden pururadan varrelta kerran vuosia sitten löysin, ja siinä sanotaan, että muista rakkaus. Jos me ei rakasteta niitä lapsia, niitä nuoria, ihmisyyttä, meidän opetustyötä, niin se on vähän semmoinen, mitä se nyt sanotaan näinpä hiljaisella viikolla, kilisevä kaski ja hellisevä huilu, vai miten ne nyt menikään. Mutta mä oon käyttänyt mun ajan, kiitos, mä pahoittelen nyt tota diojen jymähtämistä, ei voi mitään, ne ilmeisesti jymähti myös teiltä. Me korjataan tää ennen seuraavaa puhetta, luulisin. Ja mä teen niin, että mä menen takaisin tuonne mun omaan työhuoneeseen, kun on nämä koronahaasteet, ja jos tulee mulle kysymyksiä, niin mä vastaan sitten sitä kautta. Kiitoksia järjestäjille.